Päivää motherfucking katsojat! En huomannut, että olitte siinä. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Torstai. Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten jäätelö. Ja yksi erityinen jäätelö, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä. Mars jäätelöpatukka. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidl ja ostan sieltä Mars 9, not 6, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. Ketsuppia. 2 kappaletta Instant King Lee nuudeleita. Maku. Kana. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö Mars-jäätelö patukoita? No vittu ei! Saatana perkele, mä oon siellä ollut Mars-jääteleitä! Mä oon 8 kilometriä! Ajoin ja mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää mitään järkeä missään? Mars-jäätelöpatukat 370! Vittu Snickers! Näitä ei voi edes syödä! Vittu! Mistä mä saan Mars-jäätelöitä? Äiti! 6 Mars-jäätelöä! Muuten ei hyvä heilu! Vittu! Mars-jäätelö! Mars-jäätelö! Lasse! Lasse, mitä nää on sun mielestä? Ei ainakaan Mars-jäätelö. No vittu ei!